No niin, meikäläinen on glukoosi ja huijasin tähän mun kaveriksi vielä tuommoisen hyvin väsyneen J-slotin. En ole yhtään väsynyt J-slottiin. Äskeiset ei ole ikinä väsyneitä, kun ne nukkuu aina. Aivan. Milloin olet viimeksi nukkunut? Aina. Aina. Ja tuota noin, pelinä on Hotline Miami, yksi mun suosikeista. Sanotaan, että moderni klassikko mun mielestä. Hei Kalevi, eikä et siinä sen kummallisempia. Hyvä peli, rupesi runnaamaan ja katsotaan, että päästäänkö tavoiteaikaa. Alle puoli tuntia pitäisi olla ja puoli tuntia tähän on varattu nytten. Ja terveisiä Kumikurrelle ja katsotaan, että miten käy. Onko tuottaja valmiina, jos laitetaan aika päälle? Mä voisin tästä nopeasti vielä laittaa shoutit Porpvareille rakettipelin voitosta. Kami, hyvä kakkonen. Kiitos. Kiitos. No niin, tuottaja valmiina. Te mullekin terveisiä ja katsottavasti nyt osuu edes johonkin vihuun. Ja sen verran vielä pitää sanoa, että niin se insentiivi oli vissiin hyvin tasan ja hyvin mieluusti niin viemäriäjiä tuhoaisin, koska he ovat pahoja ihmisiä, että toivottavasti siellä nyt tulee voitto. Vartin yli loppuu äänestys, niin. No niin, nytten lähdetään. Ja aika alkaa 3, 2, 1 nyt. Mitä siellä, kun on sykemittari jollakin? Joo, herranjumala. Siis sulla on sykemittari. Niin justiis. Tässä pitää tietää, että siellä on nyt tällä hetkellä mun syke näkyvissä. Voitte seurata sitten tätä, että miten täältä selostajan paikalta lähtee sykeen vaikuttamaan. Jep. Tosiaan tämähän on tämmönen ylhäältä päin katsottu. No niin, ensimmäinen kuolema. Kaikki kaverit ketsupilla. Joo, ketsuppipeli tosiaan. Ketsuppi lentää tässä hyvin paljon. Käydään heittelemässä ketsuppia vähän ympäri mistä. Jep. Joo, ja tosiaan tässä oli ensimmäisenä objektiivina niin hankkia tuommoinen salkku ja heittää se roskikseen, koska miksi ei. Ja tässä on hyvin, hyvin mutkikas juoni, mutta niin gameplay on simple, että tule autosta pois, laita maski päähän ja käy murhaamassa kaikki ja mene autoon takaisin. Eihän tätä tarvitse tätä murhaa kaikki. Eikö tässä vaan, niin kuin, että me auton takaisin on se? Joo, jossakin vaiheessa nähdään tosiaan, että jos ottaa kaverin mukaan, niin ei välttämättä tarvitse edes murhata kaikkia tässä pelissä. No, objektiivi on päästä takaisin aina autoon. Jep. Se on vaan yleensä noin ovet, että kun niistä kävelee sisään, niin sitten ei pääse enää ulos ennen kuin on tehnyt jotakin ketchup-juttuja täällä. Jep. Ei meinaa osua nyt ollenkaan tuohon jäbään, mutta onneksi se sitten kuitenkin otti luotia itseensä. Onko tämä ultimate tapaa kaikki? No siis sanotaan, että pasifistroni on hyvin vaikea tässä pelissä. Että siis, jos kaikki haluat niin. Siis jos on ketsuppiallergia, niin ei niin voi pelaa tätä. Juurikin näin. Joo. Sitä juuri tarkoitinkin. Nyt otetaan tämmönen maski päähän, joka yhdellä lyönnillä tappaa kaikki. Ketsuppi, siis mitä? Siis laittaa ketsupit nopeammin. Maski? Kyllä. Oho, se otti kyllä kolme laskuri olisi tässä ihan poppu, mutta me tarvittaisi 4 tuottajaa tonne keräämään niitä ylös. Jep. Näitä kuolemia tosiaan kertyy tässä. Se tulee aika nopeata tahtia noita kuolemia. Tuo nyt ei halua tulla tuolta. Ei maksa yleensä noin kuolemat paljon, mutta no niin, se meinas vähän spagetoja, mutta onneksi päästiin kuitenkin runiin. Siellä oli vielä yksi. Voisi tietenkin laskea monesti, kun glukoosi sanoo spagetoita tai jotakin tämmöistä. Tai sipuloida, mä meinaan niitä kyllä. Sipuli, niin. Spagetti, kyllä. Ketsuppi. Kaikki nämä. Terveisiä myös ketsupille. No niin. Jos tätä katsot. Kyllä. No niin, tässä on ensimmäinen esimerkki siitä, että kun otetaan kaveri mukaan kyytiin, niin saatetaan päästä vähän nopeammalla aikataululla liikkeelle. Eli täältä otetaan seinän läpi eka pyssy meille ja sitten luretetaan tuo jätkä tänne meidän luokse. Ja nyt ei ihan onnistunut tämä, mutta kokeillaan uusiksi. Joo, tosta vähän ovi auki ja sitten kurkataan täältä läpi. Otetaan tää skippiä, varmaan tän jälkeen voi jopa lukia lahjoituksia sitten. Jep. Tää skippi on ihan hauska tässä. Jep, jos se nyt onnistuu. Katsotaan. Joo. Katsotaan miten käy. Nyt mentiin vähän liian syvälle tuonne taloon, niin sitten tosiaan ovesta ei haluta mennä läpi.
Joo. Ai, saman tien. Kaikki nämä pystyy skippaamaan, missä niinku voi saada näitä kavereita tulemaan ulos tuolta kämpästä. Sille ilman, että itse menee sinne sisään, niin niissä onnistuu tää seuraavallaan. Nyt. No niin. Chillisti. Kyllä kai siellä on vaan kuunnella tää banger soundtrackin. Kukapa ei. Ei riitä tämäkään. Tämä riittää. Noin. No niin, sieltä päästiin auton kyytiin. Kaverin korvalla tiirikoitiin toi oma auton lukko. Kyllä, se pistää miettimään. Se varmaan käy oikeasti silleen, että toi kaveri vaan joka kerta, kun se poistuu tuosta autosta, niin unohtaa avaimet sinne sisään ja sitten pitää käy etsiä jotkut vara-avaimet tuolla sisälle. Jep. Näin. Ja ekallahan se meni. Ekallahan se meni tälläkin kertaa. Katsotaanko tulee joku vähän pitempi toi resetti, jos tulee tässä, niin sittenhän on hyvä lukea Donald, niin kyllä. Ei missään mitään. Sieltä saatiin ja saanko nekin. No niin, sitten mennään seuraavaan. Nyt sit vaan otan yhtään resettejä, niin ei laita Donateja ollenkaan. Ja ketsuppi. Ah, no niin. No niin, sieltä voi lukea Donateja. Jep. Jes, eli täältä on tullut 10 euroa T3 multa. Ja multa. Kiitti terveisistä, pienempi kuin 3. Elää uskolla tappaa viemäri äijiä. Ja siellä on nyt käytetty kannustinta ja tällä hetkellä pelaasta viemäri äijät johtaa 79 eurolla ja murhaa vaihtoehdolla on 69. Nice. Nice. Oikein paljon kiitoksia. Vaikka viemäri äijätkin meinaa nyt pelastua. Mä en usko, että niitä viemäri äijä voi oikeasti tappaa tässä pelissä. Niin. Mä en ikinä nähnyt sitä. Ootko sä ite nähnyt? Mä kerran testasin, että siinä ei mene niin peli glitsiin, mutta toivottavasti niin se nyt toimii tämän kerran. Mutta en ole tosiaan yhtään varma. No, en usko sun. Niin. En mäkään. Mä en ole kyllä... Et usko sua oikeasti. Se pääsee. Että varmuuden vuoksi, jos nyt päästäisiin tappamaan ne viemäriäijät, niin olisi kova. Niin, jos siihen pääsee kuolemaan tämä runiin sitten, kun se ei toimikaan. Jep. Tässä sitten skipataan turhia kutskeneja ja settiä vaan kuittaamalla ja mennään menosta uusiksi, eikö näin? Kyllä. Nää oikeisiin chaptereihin suoraan, ei tarvitse mietiskeä. Joo, ei tarvitse tosiaan katsoa niitä kutskeneja. Se oli nopea ampumaan tällä kertaa. Noho! Siis, tässähän joo, niin se, että sulla on ne jääneet ne avaimet sinne autoon ja joku näistä ketsuppihimoisista tyypeistä on. Ne haluu, niin. Sillä jollakin on sun vara-avaimet. Jep. Nyt pitää käydä etsiä sitten vara-avaimet. Ja ketsupilla lahjotaan tosiaan nämä tyypit, että saadaan ne. Jep, niin avaimet sitten haltuun. Sitten kun on kaikilla maha täys ketsuppia, niin. Jep. Ja mitä vähän tämmöstä ketsuppi-overdosea tossa tietenkin, että tuossa oli vähän huono tuuri valitettavasti. Joo. Nyt meni vähän paremmin. Otetaanpa tuo, että ei käy huonosti. Mikä se studio on, mikä tämänkin peli on tehnyt. Mä en kyllä muista. Mä en muista sen nimen. Siinä on se kaktusäijä, joka on se aika kova piirtää näitä. Jep. Siinä oli se studio ja sitten peli. Oli joku julkaisija, mutta niin. Kyllä. Kaktus tekee aina siisti shit. Kyllä, B-miinus tuli tästä. Mutta tässä on hyvä, että saa mahdollisimman vähän pisteitä, niin ei tarvitse katsoa tuota pisteruutua niin pitkään. Kyllä. Niin. Eli mahdollisimman huonosti pitää mennä, mutta mahdollisimman nopeasti. No niin, sitten laitetaan tämmöinen maski päähän, jossa on speedia, eli tämä on tämmöinen vauhtijuoksu maski. Tämä on hyvä tässä. Ai, se ei onnistunut ihan, mutta kokeillaanpa uusiksi. Että ehitään tuohon ja saadaan tämä jätkä. Ei, mä oon liian nopea tässä tällä kertaa. Suffering from success. Ai. Kokeillaanpa nyt vähän tämmöistä hitaampaa reittiä. Tämä on tämä uutta ihmeen kovaa verrattuna noihin muihin. Kyllä. Pyssiin. No, pärjätään näillä. Chatissa, että menikö Cave Store jo? Kyllä se meni. Tämä ei ole enää Cave Store. Ei valitettavasti. Tämä näyttääkin vähän samalta. Niin. Jep. Tämä ei ole se. No niin, mut sieltä saatiin kirveelle töitä. Bodit löytyy Twitchistä ainakin sen seuraava 2 viikkoa ja pukataan sitten myöhemmin tonne, varmaan tonne YouTubeen.
En tiedä, me joudutaan varmaan tekemään meidän yhdistykselle oma YouTube-kanava sinne. No niin, nyt on pelin vaikein skippi ja toivottavasti tässä nyt ei olla koko loppuiltaa. Tässä on joskus oltu koko loppuilta. Kyllä. Joo, tässä ei riitä, että pääsee takaisin tuonne omaan autoon, kun pitää päästä ulos tästä kämpästäkin, niin tarvitaan kaksi näitä kavereita. Jätkää tosiaan. Oli ihan jees, paitsi tuo toinen oli vähän epäjees. Näitä joo. Pitää tälleen, nyt tulee vähän luretta. Otetaanhan resetti tähän. Joo, näiden kanssa pitää tässä vähän tämmöstä tanssia harrasta. Tosiaan silloin, kun niillä ei ole asetta, niin ne käy mielellään hakemassa lähimmän aseen, mikä löytyy. Silloin kun niillä on tommonen joku keppi, niin ne tulee kohti ja siinä on pyssy, niin ne aika nopea ampuu. Tämä peli on tosiaan aika armoto, että otat kudin niin kuolet. Kovin montaa mitään pikkuhipaa saa etä ja taida kestää. Jep. No niin, nyt saatiin ne kummatkin huoneeseen. Ne on tuolla itekseen, niin sitten ne vähän niinku pelkää meitä. Ne voidaan laittaa kaveri tuohon ovelle ja ui mennä että. Sen kanssa ulos. Ja sieltä päästi. Tirkoit toiseen korvalla taas auto, ovi. Ja helppo ekalla. Kyllä, ekalla. Ja tosiaan tässä on varmaan niin tämän runin vaikein bossi, mikä tästä yleensä ottaa pari yritystä, mutta onneksi tämä ei ole kovin pitkä resetoija. Eli tämmöinen puukkoäijä niin haluaa meitä lyödä puukolle ja meidän pitää sitä väistellä. Ja kohta se sitten heittää sen ja saa sen tuonne seinään kiinni toivottavasti. Joskus se ei siihen tartu ja sitten pitää resettaa. Ja tehdään tämä sama tanssi uudestaan. Mullakin varmaan kyllä nousi tuossa äsken sykkeet. Ai, nyt ollaan aika pahasti nurkassa. Heitäpäs nyt. Kiitos. No niin, se meni yköisellä kuitenkin. Ja sitten palataan takaisin hissille ja autolle. Kyllä. Ai että. Ja sieltä. Ja sinne. Hänenkö näistä jäänyt odottaa? Piti odottaa, että niin hissi ovi aukeaa. F saatiin siitä valitettavasti. F in the chat. No niin, tässä taas päästään kans skippaamaan. Tämä on vähän helpompi onneksi, kun tuo jätkä on heti tuossa niin oven vieressä, niin ei tarvitse kuotella, että se näkee meidät ja sitten mennä tuonne, jos se nyt vielä meistä on kiinnostunut. Ja tosiaan nyt kun tuo auto on tuolla vaakamallissa, niin meidän pitää päästä tuonne auton taakse tämän jäpän kanssa. Eli suunnilleen tuohon ja sitten ottaa hänestä kiinni. Ja näin päästään niin ajamaan. Auton moottori suurin piirtein. Moottoritilasta käynnistetään tuo auto ja lähdetään meihin. Kyllä. Sitten päästään vähän. Rippist sykkeelle. Voi ottaa pois sykke. Joo, slotilla nyt ei valitettavasti enää sitä sykettä ole. Joo, se ei yhtään ihmetytä mua tästä. Jep. Ei muakaan. Joo, ai että revolveri. Katsotaan, saanko mä apua tämmöisellä. Osaisin ainakin yhdestä. Mikä se revolveri? Ikinä nähdä tommoset pyssy. Joo, en mäkään kovin useasti pääse käyttämään. Sitä ei niinku kellään niinku luontaisesti käessä tässä pelissä. Sitten mennään seuraavaan huoneeseen. Ei tullut vielä laaseria. Siellä on koira, joka ei osannut onneksi. Ai että, siinä kävi hyvä tuuri. Sitten päästään pois. Joo, siellä vähän poliisit tulee nyt katsomaan. Poliiseja ei... Ne ei ollut oikeastaan varmaan amerikkalaisia poliiseja alkuunkaan. Kyllä, normipäivä. Kerkes mennä tuota vauhtia. Jep. Ja tosiaan tässä kannattaa vaan niin kliksuttaa menemään, niin pääsee mahdollisimman nopeasti. Klikedi klik. Sitten. Hot and heavy. Kyllä, laitetaan taas nyrkkeilymaski päälle ja mennään. Tässä tosiaan päästään vähän pitempi niin huone vetämään ja pitää tuota haulikkoa ja varoa. Sitten nyt lurettaa ne tänne, niin ei me saa ihan hauleista. Tavallaanhan tässä, kun noi viholliset lähtee aina samasta paikasta, niin sinänsä voi taktikoja, mutta niillä voi olla eri aseita ja voi olla maassa eri aseita. Jep. Niin tilanteet muuttuu sikäli joka kerta, kun kuolet, että mikä on meistä ja välillä ne törmäilee tuolla eri
paikkoihin, mutta... Noin. Ja sitten ne välillä ampuu niinku nopeammin kuin järki sanoo. Ja... Tää on monesti ihan hyvä taku, että menee jollakin melee-weaponille ja mäiskäsee kaikki vaan kerran. Kyllä. Se meni oikein nätisti. Olen tyytyväinen itseeni. Voitte nyt kehua mua sillä chatissa kaikki. Nyt ei saatu semmosia meemeitä, mitä toivon. Toivottavasti tuo nyt ei murhaa mua. Pysykö sulla joku pyssy? No niin. Siitä ammattiin ikkunan läpi. Jep. Tuolta saatiin aika monta tyyppiä. Jep. Saatiin tuo koirakin tuosta. Tuo vissiin makoilee vaan. Ottaa chillisti. Sit kun saatais ne loputkin täältä. Siellä on vielä yksi puukko jäbä ainakin. Se kuoli siihen. Ja sitten viimeinen huone tästä. Ai ai, se koira tuli aivan yllättäen ja äkkiä. Kukaan ei sitä nähnyt. Mennäisi tehdä samanlaisen tempun. No niin. Sitten tuossa on tommonen isompi tyyppi, niin se tosiaan ottaa pari lotia enemmän kuin nuo muut. Se ei kuole ihan vähäistä. Siellä sanottiin chatissa, että glukoosi on suosikkisokeri. Niin... Aa, mullakin itse asiassa. Olen itseni suosikkisokeri. Fun fact. Mikä sun suosikkisokeri on? Sorry, mä en käytä sokeria. Aa, ymmärrettävää. Ei mitään, missä on energiaa, niin ei mulle. Pistää miettimään. Mä elän vaan auringon valoa. Kyllä. Siinäkin on energiaa, mutta tavallaan niin kuin, tiedätkö sä? Joo. Ei sillä mitään dokkoja ollut. Eli semmosia pehmoleluja. Kyllä. Pehmoleluja. Just niitä. No niin, tässä on taas hieno skippi, jos ei jää tähän oveen kiinni. Se nyt ei halunnut mennä. Oho, se oli kunnon nimi. Toi kaveri on ihan nopea. No niin, otetaan tää kyyti ja sitten mennään vaan autoon sisään. No siis helppo, kun laittaa kaverin kainaloa. Olispa opittu toi aikaisemmin. Jep. Joo, valitettavasti ei saa kaveria kainaloa ilman, että sulla on tommonen yhdenkään ase. No niin, nyt päästään traumaan. Elikkä tässä karataan sairaalasta ja on pikkusen huippaa päästä ja jossain vaiheessa tulee vähän huippauskohtauksia ja sitten pitää varoa lääkäreitä, ettei ne näe, että mikä on homman nimi. Eli eka tehdään tämmönen akrobatia, että mennään täältä ikkunasta toiseen. Sitten toivotaan, että tuo poliisi, jota ei näe, mennään tänne huoneeseen. Tää on erittäin, tää on kuumottavin kohta tässä koko pelissä. Sitten toivotaan, että nämä lääkärit ei huomaa meitä. Ollaan puskassa piilossa ja sitten yritetään mennä tuonne hissiin ja katsotaan päästäänkö. Ei ihan päästä tuolla, mutta onneksi se ei haittaa. Vähän päätä huippaa. Kyllä. Ja tosiaan kontrollit tässä on aivan laitettu sillä, että se menee minne haluaa. Ketsuppi mutta... saattaa olla pari päivää vanhaa. Kyllä. Lähtiin tuonne sairaalaan. No niin, mutta sekin meni ekalla. Nyt tehdään semmoinen temppu, että altta vetään pois, close window, sitten mennään takaisin. Niin saadaan kutskinen yksi poistua. Kai et näette, mitä kaikki glukoosilla oli tuolla työpöydällä. Nimenomaan. Nyt tän käpätkää ja naurakaa, että mitä sinne on laitettu. Mä ehkä saatoin katsoa, että siellä nyt ei ole mitään hirveän hävytöntä, mutta kyllä sinne aina jotakin jää. No niin, sitten mennään poliisikarttaan. Tämä on semmoinen, jossa varmaan tulee kuolema, jos toinenkin, jos ei. Mä tuossa katsoin kelloni juuri ja huomasin, että siellä pitäisi olla vielä pari minuuttia aikaa pistää siihen viemäriäijän insentiiville, niin nopeasti nyt kun laitatte, niin ei sitä olla kuin joku kymppisellä eroa vai onko tilanne muuttunut? Aha, se meni ykkösellä. Ei ole muuttunut mihinkään suuntaan. No niin. Mutta just sitten äsken tuli vitosen lahjoitus Jakerilta ja kehu glukoosi viestille. Kiitoksia. Kiitos Jakeri. Ai ai. Kiitos Jakeri. Kuulitko sua kehut? Kiitos paljon. Joo, Jakeri, säkin oot mukava äijä ja kiitos lahjoituksesta. Nyt menee sipulin puolelle, mutta onneksi se ei haittaa. Sipuli mainit. Jep. Hop. Voisitko ottaa luotia tai haulia? Onneksi se... Herranjumala, tämä menee vähän liiankin hyvin.
Sitten houkutellaan nuotuunta tulemaan tänne. Hups. Tää katsoa dialogia uudestaan. Ne tajus nyt yköisellä. Ne tulee tästä meidän luokse. Ottaa tuosta ovesta. Tähän muistaakseni. Kalavien Fink kysyy, että kuuluuko sipuli tomaatti kastikkeeseen? Tuo on kyllä paha. Tähän on varmasti oikea vastaus. Riippuu... Mä en uskalla vastata tähän kysymykseen. Sieltä joku sipuli tai tomaattikastike-ekspertti kuule suuttuu ja käy huonosti. Joten mulle nyt ei ole tähän virallista mielipidettä valitettavasti. Onko sulla niin slotti antaa tuo vauhtijuoksun virallista mielipidettä asiaan? Vauhtijuoksun virallinen mielipide tähän asiaan on... Ei ole totta. Noniin. Se on hyvä mielipide. Kyllä. Tuleeko ketsuppi sokeri? Kyllä. Joo. Iso äijä kuoli. Tässä pitää vähän... Jos näit palaa tuonne pitemmälle. Jep. Onko siellä vielä yksi? On. Se oli siinä sun vieressä. Tai sit läskästä sitä vaan tuolla ovella, niin... Jep. Se ei sit... Huhhuhhuh. Heti se kysytään, että tuleeko koskaan tiltattua tälle. Tulee itse asiassa. Mä en yleensä ole kovin rake. Joskus tietenkin rakee peleissä, sille ei voi mitään, mutta tää on varmaan ainut peli, millä oikeasti on joskus lyönyt niin kovaa pöytä, että meidän tavarat lentää. Että hyvinkin on tiltattu kyllä tämän pelin aikana että, ja parissa. Ja Hotline Miami 2 on toinen, että se on vielä tästä niin kuin next level. Että niin. Mulla meni oikeasti sen läpipääsyä aika monta iltapäivää. Ja sanotaan näin, että niin aika monta aivasolua kanssa. Että saa lukea lahjoituksia kyllä. Mun puolesta. Hänellä on erittäin kriittinen lahjoitus ollut nyt. Megatron on lahjoittanut 11 €. Kill, kill, kill. Terveisiä glukoosille, pienempi kuin 3. Kiitos paljon, Megatron. Onko nyt niin tilanne se, että tappaminen on, tai murhaaminen on voiton puolella? Joo, murhaa johtaa 1 €. Nice. Tämä nyt ei halunnut. Ja mikäli mun koodit toimii ja glukoosin backendi, niin se insentiivi pitäisi olla kiinni. Niin. Voitte sitä miettiä hetken, että mistä kaikesta se on kiinni. Ei selkeästi varmaan kohta muuttuville. Jep. Että voitte nyt, niin annan teille luvan testata sitä, että laittakaa paljon rahaa sinne. Niin. Mitä isompi summa, niin sitä suuremmalla todennäköisesti. Hei, siinä oli se... Ei pidä nyt sanoa, toivottavasti mikki on mutella, että jos laittaa sen 1 000 € niin se menee aina läpi. Ai jaa, miksi sun piti kertoa niille? Eiku mikit oli mutella. Aa, niin on totta. Hyvä huomio. 100 jos laittaa, niin menee joskus läpi. Nyt päästään tämmöiseen välibossiin, tämä on oikein hieno bossi. Eiku sä tässä, tähän loppuu tämä peliko? Tämähän loppuu kohta, meikä on speedrunannut tätä, uskotko sitä? Onks noin semmosia glukoosimukeja, mitä sä näyttelet? On joo. Jos on kiinnostunut glukoosimukeista, niin laittakaa kuule privaa viestiä tuolla Steamissa vaikka. Ai saakeli. Meikä voi teille semmosia diilata. Slotilta saat varmaan arvostelut, jos haluatte. Se on oikein hyvä muki siinä. Siellä monsteri pysyy. Siihen mahtuu monsteritölkki siihen mukaan. Kyllä, se on tärkeä ominaisuus siinä mukissa. Ei, tuo nyt ei haluttu niin osua tuo veitsi siihen ollenkaan. Sä viimeksi näytit mulle tosi hyvin tähän speedrun-takut ja nyt et sitten näytikään. No niin, nyt meikä näyttää, miten tätä speedrunata. Otappa nyt sitä kiinni. Hei, sun pitäisi heittää sitä niille jutuille. Kyllä. Onko kokeillut sen? Kokeillaan. Mitenkään. Se meni äsken niin tuolta eestäpäin ohi, niin nytten kun heittää pikkusen tuonne. Ei osu.
Spagetit ja sipulit lattialla ja taskussa. Siis ja näppäimistöllä. Spagetit lattialla on paremmat kuin nuudelit näppikset. Kyllä. Se me opittiin tässä päivä pari sitten. Kyllä. Sekin koodatessa tietenkin. Miten tämä nyt ei onnistu? Sinun pitää heittää sitä äijälle. Noniin. Tämä ei yleensä ole niin kovin vaikeeta. Tällä kertaa se jostain syystä on. No, me ei katsotaan nyt safe strat, niin. Sitten on tehtävänä. Jep. Tässä on joskus näitä kohtia, mitkä vaan jää niin yksittäinen kohta jää. Kyllä. Selkeästi. Mä en näyttänyt yhtä safety stratin. Ei näyttänytkään, mä olin ihan varma. Sille, että jos nyt vielä kerran. Kyllä. No niin, vielä kerran. No niin, nyt se onnistui. Helppo. Helppo oli. Menit vielä tuonne puskaan piiloon. Kyllä. Sitten pitää vähän puheilla puhelimen. Halo, ottaa bisla mukaan ja mennä hissillä ylöspäin. Se meni ekalla, eikö niin? Heitä alemmas. Eikä heti just oikeaan kohtaan. Luurenkin täytyy töimistolta, että minkä on. Tässä onneksi on sisäänrakennettu tämmöinen ketsuppisensuuri, että pystyy tuolla tekemään. Pistäpä päihtitkin piiloon. Joo, eli tosiaan ei katsota tuommoista tupakointia ollenkaan. Katsotaan mieluummin tuota väheetä läskiä kissaa, joka makkaa tuossa mahalla. Ottaa lepiä tuosta kissa. Kyllä. Ja mitäs muuta täältä näkyy? Tuommoinen hieno vesiputous on kanssa. Ja kyllä. Kyllä. Mikä on paras ketsupin merkki? Heinz on aika hyvä. Meikä just kuulet tilas tuolta. Pitäisikö tätä peliä pelata kanssa? Tämä ei tosiaan ollut vielä loppu. Tässä on tämmöinen B-section, että saadaan vastauksia kysymyksiin. Kyllä. Koska tämä selkeyttää tosi paljon tätä tarinaa, eikä yhtään esimerkiksi aiheuta mitään aikaparadokseja tai semmoisia. Kyllä. Ja jos jotkut on ollut huomaavaisia, niin tämä, jota on nähty aikaisemmin tässä pelissä. Tämä ajaa mopolla, niin tällä ei voi tehdä noita auto-oviskippejä. Juurikin näin. Se on tässä on, niin kuin, tämä on selkeästi huomannut developerit tässä vaiheessa, että tuonne auto on liian helppo päästä. Joo, ja tämä ei tosiaan osaa noita aseita voimia ollenkaan. Tässä oli viimeksi, kun glukoosi pelasi, niin mieletön bugi, missä yksi tommonen äijä vaan jiittasi jonnekin tonne sivuun sillä lailla, että jep. Joo, se vaan niinku katosi kartalta. Joo, käymään tältä vähän kyselemässä tällä äijältä, että mihin se on laittanut loput ketsupit. Kyllä. Ja sit se toteaa, että en mä tiedä, ja sitten lähdetään pois. Jep. Niinhän se oli. Kyllä. Ja tai kyllä se jotakin osaisi sanoa, koska me tiedetään, mennään seuraavaan ketsupipaikkaan seuraavaksi. Aha. Sitten ollaan tämmöisessä kuulissa paikassa. Kissa. Joo, se on tommonen himoläskikissa. Sillä oli myös värjätty tuo turkki. Absoluuteen unit. No niin, nyt alkaa niin hassuudet ja pelit. Fun and games. Kyllä. Kyllä. Hauska ja pelit. Nyt se ei osunut. Pelit. Niin sä heit. Ai. Kun sinä se jostain syystä jäi noihin kabinetteihin kiinni tuo veitsi. Jätkä pisti niitä pelikabinetteissa. Jep. Juu. Ymmärretään. Kyllä. Tämäkin on vähän hankalampi kohta tää. Kyllä. Tulee eri suunnista noita äijää. Sitten jotkut vielä käyttää noita ikävästi noita ikkunoita hyödyksi. Tää tosiaan tää kaveri, jolla pelataan nyt, niin tää on tämmönen, että tää tykkää enemmän tommosesta Nikkei-veitsisarjastakin tutusta kiinalaisesta kokkiveitsestä, eikä käyttele noita ketsuppipläästereitä niin paljon. Kyllä. Joo, tää on vähän tämmönen erilainen tää, nuori. Tää niin sanotusti tekee ketsuppinsa itse. Juurikin näin. Ketsuppilla satkuminen pelissä. Thumbs up. Taas ollaan tosiaan kissan vieressä. Joo, käytiin moikka. Sitten ollaan viimeisessä levelissä. Tässä tosiaan käydään vähän tappelemassa vielä täällä puhelinyhtiön tiloissa. Tarina jäi kesken. Mitä glukoosi tilasi? Mitä mä tilasin? Foodorassa on nykyään joku semmonen, että voi ketsuppia tilata ketsuppia justiinsa, niin meikä tilas. Ja sit se oli aika meh. Tilasit sä oikeesti ketsuppia? Tilasin, kun mulla oli ketsuppi lopulta.
Mutta se oli ketsupipulla kuitenkin, että se oli niinku semmoinen. Kyllä. This guy. Sitten mennään vähän seinin läpi. Ei päästä tällä kertaa valitettavasti. Eikö? Ei. Se oli kyllä vähän sen näköinen, että se olisi voinut mennä, mutta ei, se voisi mennä tosiaan. Jep. Mutta tuossa oli tommonen tosiaan tommonen aikaparadoksi, että käytiin tappaa se kaveri, joka tappoi tämän kaverin aikaisemmin. Niin. Miettikääpä sitä. Miettikääpä sitä. No niin, sitten käyn puhumassa tuohon kissapuhelimeen ja lähdetään sitten viimeiselle retkelle. Ja tosiaan nyt ne kauan puhutut niin viemäriäjät vihdoinkin saadaan kiinni. Mennään tänne paikkaan ja siinä on viemäriäjä moppaamassa lattiota. Viemäri piiloon. Nyt selviää, että voiko ne viemäriäjä. No niin. Niin, paljon lähetät, jos ei pystykään tekemään mitään. Mä lahjetan 10 €. Kyllä ne voi tappaa onneksi, mutta nyt niitä lähtee henki valitettavasti. Rippistä heille. Se oli ensimmäinen tappo tässä pelissä. Kyllä. Ei ole tosiaan pasifistrani ja tosiaan aika loppuu NYT nyt. Jes. Meikä pysähti, että se tuottaja pysyy olemaan herreillä. Mikä se oli lopullinen aika? Lopullinen aika oli 29:37. Sehän oli aika optimoitu sitten se puoli tuntia. Että niin. Se oli laskettu. Kyllä, kyllä. No niin, se oli oikein hauska runi. Vähän meinasi sipuli levitä tuossa alussa, mutta sitten tuli confidential, kun pääsi ketsuppimerkeistä puhumaan chatin kanssa. Kyllä, ja kyllä. Slotti oli tuossa hyvin hyvänä, niin enkä sinä tukena. En yhtään varmasti häirinnyt. Se oli oikein hyvä. Oikein glukoosi. Kyllä, kyllä. Ja Slokers in the chat. Ehkä meikä ensi yönä uskaltaa nukkuakin, kun ei tarvitse kuumotella tätä. Ei mennä enää. Ei tarvitse pelätä, että viemäriäjät tulee kostolle. Nimenomaan, mä saan nyt viemäriäjät nyt hengiltä, niin voin nytten elää rauhassa. Kiitos kaikille viemäriäjähommaa lahjattuneille. Kiitos myös niille, jotka olisi halunnut viemäriäjät pelastaa teidän. Ei tarvitse pelätä, koska Super Mariollakin oli veli, niin näillä saattaa olla 2. Juurikin näin, juurikin näin. Meidän pitää pelkää ne, jotka lahjoitti niiden pelastamisen puolesta, niin sleep well. Kyllä. Yes, se varmaan oli siinä.